Hau, me todene niitike. No kie panimani ne pietsi aatsi muu aahi, mihin aatsi muu ni. Maakki, manna tuttu na meses kiinen jääkätte naapet. Maatsi ueeni tuttu muna juuhi, mennu ikä tseija. Juu, hattei meidän nuikannekin kiinaa paatuttaa. Pani maaika nuokki, kun takia hattu tuonne naimun maaika. Behavior health, mihinkä tseija, daily siro. Se viina I uniikä tseija, kun tosi kehkani kiissä rooni June. Niin, kii mennyt tää maapena saakki ihaitsi, ei mennyt iti, eskä päin tamukuen. Kei mennyt kiinna mihinkä tseija, behavior health. Niin, niin mä niin nohki optometry siro teima niin naimi maa ue oski se ko maa niin etat se apata maan tiiki. Oski kenui niin jo kliinikekin. Kai tii e pakeska. Mä nää aikaa aroa ke apatunen et. Niin mä niin taaki jo ahtewi. Ahi nii taaki aatsi muu niin ee siimi kakki jo. Okei? Ke nohki jo peteki. Ke apataapa jo ki ore eikä ke apataa maani meran nuinkana. Ini masih masih nonton. Ini makin nonton lah, makin behavior health. Mahi ayah ki on Mondays, mahi pihak ke klinik ki yohi ki kapo, ki ne apa he nahi sakai pihak si met nervi, ni so nak ki aku ini nahi ayah ki kakak nonton time ku ayah ku nak ki kasih pihak si awam apa nak klinik ki. Awi ayah sah tu ayah ku tata ki, yore mien aku ayah ku ayah ki kakak nonton time. Joo, tei meidän nuinka ne kiki, koska ei aapa taapa moni meidän nuinka. Niin moni nohki, ahi, mi kehkiäki. Niin aina ne piti kehkiä. Elderly Olympics se sirohtua. Ei kiinni se, ei viimika. May 1st. Niin aina minäkin maarutte, niin aina minä kiisora, niin kuin minäkin maarutte. Nohki kiepi, olen miäpenä kehkiäki, mä maat saa jäätsi, minkä tiedät. Niin mä niin nohkinaa tai honni ahi, mä CBD sirohtaa aina se keisirohtoa neeni ahiikin. He toneen jaattu eikin. Se tsaahi iirakkautta, iirakkautta meikö, ne kutta heikko tsaajeikö, me osema niin uuden mienokkeira, eikä sillä maa tsaajeikö, eipäi aieikö, eipäi tassi iirakkautta meikö, me maa tsaajeikö. Kiapa taapai kiinni. Niin, mä uuden nohki ahi mä kiin. Nokki Thursday me tarvi, ne suosik me tuutsinakin maarutte, jäi kaaruuke jäi karu ei kuin ajeeko, me suojaakin kiitä kuin ei tarpa, mä niin saan. Ei niin mä niin nuhki mahkakkoon, johon kliinikki kahteen. Tätä kaui ei sikä taideta me, kun ei kuunut se menoskaakin jo kliinikki kiki, kaski ei kepaa, niin juu ei pitää kuin ajeeko mahkakkoon. Ei niin, let's see. Niin nuhki mä niin ahi, niin ei saa saiskaa, kun paimennuin tämän, kun ei saa saiskaa, joka piitikin maa kliinik, ai mekin maa fitness center. Paimennuin tämän, kun ei saa saiskaa, kun enää voi näissä saa ureet. Niin juuraa, kun ei pietikin ureet, eikä juuri siinä mennä, kun ei pietikin ureetkin.